Mistä tunnistaa onnellisen ihmisen? No onnellisen ihmisen tunnistaa esimerkiksi siitä, että se on niinku hymyilee ja... No luultavasti esimerkiksi siitä, että sillä voi olla hymyilevä suu vaikka. Että se olisi iloisella päällä. Mitä, että se hymyilee. Onnellisen ihmisen tunnistaa siitä, että se hymyilee niin pitkälti. Pää ei ainakaan ole mitenkään tällä tavalla. Jos ne on onnellisia, niin mikä täytyy kunnolla. Sitten se törmäisi meihin, siitä me se tunnistettaisiin, koska se on niin onnellinen, ettei se huomaa mitään. Tekee kaiken huonosti ja häslää. Sillä on vaan semmoinen niinku iloinen naama. Jotain saattaa jotain iloista huudella jotain. No aika monesti se kävelee reippaasti. Se voi sanoa, että olen onnellinen. Saattaa se vähän hypähdellä. No, kyllä se varmasti tunnistaa siitä, että hän hymyilee, on ystävällinen ja hyvän tuulinen. Ei siinä sen kummemmista asioista ole kiinni. Kaikki havainnot, mitä nyt ihmistä voi saada, näyttää, että hän on sovussa itsensä kanssa. Voiko yksin olla onnellinen? Voisi ehkä joissain asioissa, mutta ei se niin hirveän onnellinen ehkä ole, jos sillä ei ole kavereita. Ei voi olla. Ei sillä ole mitään tekemistä, kun ei ole yhtä. Tai kaksi. No sellainen ihminen ei ole kyllä kovin onnellinen. No, voit se tietysti olla, mutta aika usein ei. No se, että ei ole ketään leikkikaveria ja joutuu olemaan yksin sillä. On monia asioita, joita ei pysty tekemään yksin. Niin sitten tarvii niitä ystäviä vähän niin kuin auttaa siinä. Aina kun on yhdessä, niin on kivaa. Teille pitäisi hankkia onnellinen kaveri. Silloin voi sanoa, että sä voit tulla meidän kanssa leikkiin. Jos löytää kaveri, eikä vaan kuvittele. No, jos nyt sanotaan, että täysin yksinäinen, niin silloin kyllä epäilen, että on aika vaikea jopa länsimaissa yhteiskunnassa olla onnellinen. Sehän silloin merkitsee sitä, että hänellä ei sitten ole ei puolisoa, ei sukulaisia, ei ystäviäkään. Että semmoista on vaikea ajatella, että hänen elämänsä olisi sitten lähinnä sitä, että hän ostaisi palveluksia sieltä ja täältä. Eli kaikki arkiset asiat täytyisi hoitaa sitten kaupoissa ja virastoissa ja ties missä. Että kyllä yksi onnellisuuden ehto on se, että ihmisellä on, jos ei nyt aina siinä lähellä, niin jollakin tavalla mielessä ihmisiä, joita pitää läheisinä ja joita kenties jota rakastaa. Että kyllä pidän mahdottomana sitä, että täysin yksinäinen ihminen olisi onnellinen. Ehkä jossakin ihan erikoistapauksissa, jos vaikka ihminen on jotenkin hyvin sopeutumaton tällaiseen yhteiselämään, niin siinä tapauksessa. Mutta ne on sitten niitä poikkeuksia, jotka melkein vahvistavat säännön.